Arvoisat television katselijat, olen tässä nyt ensimmäistä kertaa näkyvissä televisiossa, jonka tähden täytyy tässä esittäytyy tässä. Olen runoilija Jamppa Haverinen. Nuorempana harrastin kauheasti sellaista bodybuildingia ja ennen pitkään oli Helsingin kovin jätkä. Oikein semmoinen kulmien kauhu, todellinen makkomias. Mä veistelin turpiin muun muassa siis kaikkia vanhuksia ja raajarikkoja ja potkiskelin kauppatorilla pulusia päähän. Ja nuoruuteni siinä vaiheessa, kun olin jo melkein kaikkea tehnyt, muun muassa vetänyt suoraksi pelastusarmeja, käyretorveja ja oksentanut niiden joulupataan, niin siinä vaiheessa alkoi runous vallata sydäntäen hyvin voimakkaasti. Ja siinä vaiheessa, kun oli hakanut nauloilla yhden kerjäläisen kainalosauvat pysyvästi yhteen, siinä vaiheessa katsoin iloisen nuoruuteni päättyneen ja ryhdyin vallanrunoilijaksi. Minä opiskelin kirjoittamista toimien aluksi siis 3 vuotta kunnankirjurina, sitten siirryin kunnanrunoilijaksi, sitten kuntainliiton runoilijaksi, sen jälkeen olin 2 vuotta seutukaavaliiton runoilijana. Sitten perustettiin lääninselittelijän virka, jossa virassa ja toimessa olin 3 tuntia, kunnes minut tänään nimitettiin valtakunnanselittelijän virka. Valtakunnan selittelijän toimenkuvaan kuuluu siis se, että kun hallitus teppäilee oikein pahasti, niin valtakunnan selittelijä selittelee kaikki asiat taas parhain päin. Niin runoilijakauteni viimeiseksi työksi runouksi on toistaiseksi jäänyt sellainen taidetta, tankaruno, joka minulta tilattiin viimeisimpään Turhapuro-elokuvaan, ja se kuuluu näin. Kuu ja tähdet taivahalla vilkuttaa. Renki tytön kanssa metsään nilkuttaa. Pusi pusi kuuluu pian jo kuusen alta. Tytön kamppaa kohta pojan jalka. Kuusen vieressä on vanha pinja. Poika häippää. Taisi olla ninja. Tyttö suree heti paljon Tapaniaan. Tapahtumat sijoittuvat tässä vanhaan Japaniaan. No se runoudesta ja taiteesta nyt Sirmekin keittiön puolelle varsinaiseen ensimmäiseen valtakunnan selittelijän tehtävään. Hyvät televisiokatselijat, Suomen ja Neuvostoliiton ystävyyssuhteiden lujittamiseksi suunnittelemme nyt molemmille maille yhteisen kansallisruuan. Valitsimme lähtökohdaksi sen, että otamme molemmista maista yhden tyypillisen ruokalajin. Neuvostoliitosta ottakaamme tämä hapankaali. Mutta kun nyt tähän ei tunnu löytyvä hapankaalia mistään, niin tyytykäämme pelkästään tämän hapankaalin alkuosaan, eli tämä happame. Sitä meillä on tässä. Sitä kyllä piisaa. Ja voi vakuuttaa, että hapanta on se oikea hapanta. Eli tässä suhteessa ja tähän mennessä ollaan tämän yhteisen kansallisruuan kehittämisessä ja sen tiellä oikeilla jäljillä. Nyt on kuitenkin niin, että tämä Gorbatšov,
Niin se on aloittanut siellä Neuvostoliitossa se hyvin voimakkaan raittiuskampanjan. Mm. Jonka vuoksi minä ehdottaisin, että hapankaalin suhteen menetellään siis seuraavalla tavalla. Sovelletaan seuraavaa sovellutusta. Silloin kun suomalaiset ja neuvostoliittolaiset seuraavan kerran kokoontuvat yhdessä nauttimaan tätä kansallisruokkaa, niin ehdotan, että suomalaiset nauttivat pelkästään happamen ja neuvostoliittolaiset nauttivat pelkästään kaalin. Niin tällä tavalla me ei millään lailla niin kuin astuta Gorbatšovin jaloille tässä, eikä sotketa tätä raittiuskampanjaa. Ja uskon, että suomalaiset tulevat sankoin joukoin näihin tapaamisiin. Ja viihtyvätkin niissä huomattavasti pitempään. Jos saan tässä vaiheessa antaa runosuoneni pikkusen pullistella ja tykytellä, niin loiheisin lausuma, että suomalaiset juovat hilpeänä jallua, niin silloin ei naapuritkään viitsi kuivin suin kalpeena hillua. No niin. Seuraavalla kerralla sitten jatkamme tämän kansallisruuan kehittelyä ja toivotankin tässä vain teille, että jännittyneisiin tapaamisiin.